Timi Halminen, katkera 2-1 tappio tänään Hämeenlinnasta. Kommentit ottelusta. No, en tiedä. Olisahan se paremminkin voinut mennä 3 pistettä ottaa, mutta ei tehty paikoista ja puolustettiin vähän huonosta aikaa ajoin. Palloa pidettiin tänään ihan hyvin, mutta tosiaan viimeistely oli tänään hiukan heikkoa, niin se oli tänään se ratkaiseva. Se oli aika ratkaiseva. Kiitos.